kun ei se laulata. Joo, kyllähän tästä hyvin näkee. Saa perspektiiviä, kun täältä katteli. Vaikka tuonne työvoimatoimistolle. Tästähän voisi ampua semmoisen raketin tuonne työvoimatoimistoon. Sitten on lasit pois. Mulla on 14.5. mennessä seuraava ilmoittautuminen. Ja nyt muistaa hyvissä ajoin käydä, mutta ei kuitenkaan mitään paniikkia, että ei nyt ihan tänään eikä huomennakaan. Ja sitten jos menee justiin ennen kuin se menee kiinni, että eivät kerkiä niitä 8 euron paska työkokeilutarjouksia kahtelemaan, kun niillä on itsellään kiire pois. No niin. Näin. Postia. Näin. Onkohan työpaikkatarjouksia työvoimatoimistolta? Katsotaan. Mitä vittua tämä on? Eihän siinä ole muuta kuin se ruokala enää. Työttömien toimistokin on muuttanut entiseen poliisilaitokselle tietotaloon. Tuommoinen sairas paikka, mikä on homeessa ja missä ihmiset on sairastunut jo viikon jälkeen, jotka on viikon ollut tuolla työttömien ruokalassa. Niin kun mä lehdessä kirjoitin tästä ja verkkosivulla, että eikö työvoimatoimistolla ole mitään vastuuta, jos se tämmöiseen osoittaa ihmisiä, jotkut menee ja sairastuu tuolla talolla. Ja sitten just minulle laittaa tämmöisen lapun. Jos teillä on este työn vastaanottamiselle, ottakaa heti yhteyttä työvoimatoimistoon. Puhu toista puhelua. Haistakaa hevon vittu, saatana. No Voutila se mano terve, kun mulle on tämä Anne Pohjolainen, mikähän tämä on, niin on lähettänyt työvoimatoimistosta osoitusta tähän kumppanuustalolle aulahenkilön paikasta hometalolle, niin haastatteluihin kun meinata pyytää. Mikä vitu CV, että olisi niin kuin vuosien työhistoria ja sitten pitää kuitenkin olla tuo. Onko se nyt se yhdistelmätuki käytössä, niin siihen on pitänyt olla 2 vuoden työttömyys. Että ne haluaa vähän semmoisia, joilla on pitkä työhistoria ja 2 vuoden työttömyyttä ovat halunneet silloin, kun on ollut niitä yhdistelmätukia. Joo. Mä laitan tämä otsikolla Mauno Voutilainen, perkeleenkö? Mauno Voutilainen ansiot ja aikaansaannokset. Työvoimatoimiston Anne Hoopolaisen lähetettyä 5.11.2007 minulle Mauno Voutilainen sijoitusosoituksen Jyväskylän. Tuolla on jo yksi ylimääräinen A. Vai onko kyse työkokeilusta, kun osoituksessa ei mainita mitään korvauksista. Perkele! Hyvästi. Mikä vittu tähän tuli? Tähän vaihtui kirjaa. Numerot vaihtui. Mä painoin I ja tuli I. Koska kulta sä jaksat olla mun oma nainen. No sitten vanhemmiten oli kyllä se, että sosiaaliturvan varassa aina ollut ikäinen oikein töissä ollut. Puolisen vuotta yhteensä olen normaali töissä ollut ja linnassa 10 vuotta. Yksinkertaisesti ollut rahan puuta ja sehän on aina, kun näillä pienillä soppalarahoilla elelee. Se oli helppoa se touhu, että
kassin kanssa meni tavarataloon, otti sanotaan 3 verryttelypukua hyllystä, meni sovituskoppiin, löi 2 niistä kassia ja yhden hyllyn takaisin ja käveli kassan läpi pihalle. Ja jos sellaista hohtovaa ei ole ollut niissä jutussa, että se on yksinkertaisesti, kun ei ole rahaa ollut, niin on sitten vähän tienata. Ja olihan se järkytys jonnekin Vaasan linnaan, kun vietiin, se oli niin kauhea paikka, että se tuntui kyllä, että se sulkee ihan sisäiset, että tässä on ihan häkissä. Se maksaa ruoka ja jos ei ole rahaa, niin mielellähän sitä hakee ilmasta ruokaa, vaikka olisi viimeisen päivän ja vaikka olisi mennyt pari päivää ylikin. Maha saattaa mennä sekaisin, mutta parempi on täys ja sekainen maha kuin tyhjä maha. Jaaha, onko viineriä? Viineriä, tuolla on jotakin, tuolla mitähän tuo on, en minä tiedä, mutta no niin, kyllä nyt osuu vehnäs. Joo, kyllä, kassin täyviltä eväs. Joka päivä töitä teen, joka ainoa aamu 7 veen, sen kaiken teemä siksi vain, koska kulta sä jaksat. Siellä oli yksi toinen maunu, se ei tykännä suolaisesta, se oli syönyt tästä, niin tämä voi heittää linnulle tämän luovun. No kyllä. Se on purrus, siinä on maunon, korkalaisen maunon DNA ja hampaa. No on kyllä nyt DNA. Joo. Ruskea kastike, mutta ei ole lihoja seassa. On vehnässä. No niin, ja nyt löytyy pippuri, kalkkuna löytyy. Sitten löytyy lujasti tätä kanankoepeä. Se on pantava heti uuni. Kunhan nyt löytyisi edes terveelle virkelle pitkäaikais työttömille jotakin. No kävikö sä Vollisivuilla? En minä kerin. No me käymään siellä. Siellä on on siellä sulle töitä vaikka kuinka puoli. Niin, no kyllä, minä en ole kerennyt niille sivuille, kun mun piti tehdä kuntalaisen aloitin Jyväskylän kaupungille verkkosivujen kautta. Sitten minä kävin Iltalehen Ilta-Sanomien sivulla Keski-Suomalaisen se Hesarin sivulla. Se oli vaikka minkä näköistä hommaa, tiedätkö? Olisiko siellä työvoimatoimiston päällikön mitä sinä sulle viimeksi ehdotinkaan kuullut? Postinkantaja tai jaettiin. Postinkantaja. Ei mulla kestä selkä.